Naisten 60 metrin loppukilpailu. Iloranta, joka viime vuonna voitti mestaruuden, ei ole mukana. Eikä ketään muutakaan aiempaa mestaria, joten hallissa saadaan nyt sitten ensimmäinen Suomen mestari tällä matkalla uusista nimistä, koska Sari Keskitalokin tavoittelee ensimmäistä mestaruuttaan 60. Joensuun Katajan Noora Hämäläinen, joka oli Kalevan kisoissa viime kesänä satasella kolmas, on siinä ensimmäisenä esittelyssä. 7.58 tämän matkan ennätys, 7.63 kauden tilastoaika. Kokkola-Veikkojen Hanna-Maari Latvala, mielenkiintoinen nimi. Tällä kaudella juostu ennätys 7.61, oli pika-aitojen kuudes viime kesänä Kalevan kisoissa. Mutta tuore ennätys siis kertoo siitä, että hän saattaa olla yllätysnimi. Jana Jokela-Nakkilan Vire, joka poimittiin pesäpallokentiltä pikajuoksijaksi. On tämän kauden tilasto ykkönen, ennätysajallaan 7.52. Jenna oli viime hallikaudella tällä matkalla kakkosena. Jasmin Scholla, Helsingfors IFK, 7.58 tämän kauden tilastoaika. Viime kesän Kalevan kisojen kakkonen ja halli kolmonen viime talvelta. Yksi ehdottomasti voittaja suosikkeja. Sari Keskitalo Pellon ponsi. Tältä matkalta puuttuu siis Suomen mestaruus. Sen sijaan halli kakkosella hän on voittanut niitä 4 kappaletta. Oli myöskin mukana halli Euroopan mestaruuskilpailussa vuonna 2007. On voittanut satasella ja kakkosella peräti 7 Suomen mestaruutta ulkoradoilla. Milja Tyres on Turun toverit. Tällä kaudella juostu ennätys 7.63. Siinä naiset ovat. Kuka heistä on sitten hallikauden nopein? Se selviää hetken kuluttua. Jokela ei ole hävinnyt hallikaudella suomalaiselle, on ehkä lievä ennakkosuosikki. Scholla näytti hyvältä rennolta alkuerässä. Lähtö on hirvittävän tärkeä tässä. Täytyy saada hyvä lähtö. Vilpparin ei ole varaa, joten hermojen hallintaa tässä vaaditaan. Erittäin tasainen kisa ja tosiaankin niin huippulähdöllä saattaa saada etulyöntiaseman. Hämäläinen, Latvala, Jokela, Scholla, Keskitalo, Tyresson, naiset 60 metriä. Valmiin. Erittäin tasainen kiinnitys. Hyvin lähtee keskeltä Scholla. Hyvin lähtee keskitalo. Hyvin tulee myöskin Anna-Maria Latvala. Mitä tulee Jokela? Jokela taitaa tulla voittoon. Erittäin tiukka paikka. Sieltä tulee ja sieltä taitaa tulla sitten keskitalo, joka lopulta tulee kuitenkin lopussa kaikkein vahvimmin. Erittäin tasainen loppurinnistys sieltä tulee. Ja niin kuin on, että kokenut keskitalo sieltä tulee sitten lopulta voittoon. Joka tapauksessa lähtö oli tasainen. Hyvin tuli alun Jokela. Hyvin tuli myöskin Scholla. Tässä vielä lähtö uudelleen. Erittäin hyvän lähdön kaikki saavat. Keskitalo ehkä aavistuksen verran jopa lähdössä jää. Jokela saa loistavan lähdön siinä keskellä. Ja sitten katsokaa keskitaloa siellä radalla 5, kuinka lopun hän tulee. Tuureson tulee todella Tuureson hyvin. Tuureson tulee hyvin ja Tuureson tulee myöskin erittäin hyvin ja tulee lähelle jopa voittoa. Eli siinä on todella tiukka paikka. Siinä on Latvala, siinä on Jokela, siinä on Tuureson, joka saattaa tässä jopa ottaa yllätysvoiton. Epärillinen aika on 7.58. Ja Milja Tuureson on se, joka lopulta sieltä tulee ulkoa sitten ja vie koko potin. 9.4 syntynyt tyttö ja sai alkuerissä aivan karmivan startin, jäi telineisiin ja silloin jo näki, että juoksu kyllä kulkee. Sieltä nousi, kun finaalipaikka oli hiuksen hieno, pääsi yleensä finaaliin ja nyt tässä tasaisessa seurassa voi sanoa kyllä, että päivän kovin yllätys kaikesta huolimatta, vaikka on juossut, parantanut ennätystään jo tällä kaudella, niin tähän osuu sitten täysosuman juoksu ja hieno voitto nuorelle naiselle. Ehdottomasti päivä kovin yllätys. Milja Tyresson, Turun toverit, on halli Suomen mestari. Nyt siellä varmasti tutkitaan vielä sitten tiukasti muita paikkoja. Jokela tuli erittäin hyvin lopun. Latvala tuli vainiosti lopun myöskin. Ja siinä ne tulokset sitten ovat. Milja Tyresson, Turun toverit, 7.58. Yllätys on Suomen mestari. Jenna Jokela, kauden tilasto ykkönen, ottaa nyt sitten halli hopeaa, niin kuin otti myöskin viime vuonna. 7.60 ajalla. Jasmin Scholla, Helsingfors IFK, oli kolmas. Niin kuin oli myöskin vuosi sitten 7.61. Ja samalla ajalla Kokkola-Veikkojen Hanna-Maari Latvala jää neljänneksi. Ja niin se vain on, että Sari Keskitalo ei voittanut täälläkään ensimmäistä 60 Suomen mestaruuttaan.